Lasketaan auki tämmöinen asia kuin konversioiden vaikutus liiketoimintaan, ja inbound-markkinoinnissa on kysymys konversioista. Sitä mitataan sillä konversiolla, kuinka paljon se verkkosivuille saatu tai verkkoympäristöön saatu trafiikki muuttuu ö, asiakkaaksi. Otetaan se esimerkki. Esimerkki näyttää nyt sillä tavalla, että me voidaan mitata tämmöisiä asioita kuin vierailijoita kuukaudessa, liidejä kuukaudessa, asiakkaita kuukaudessa, asiakkuuksien arvoa ja myynti. Odotetaan vaikka, että meillä on 3000 vierailijaa. Jos me pystytään yhden prosentin konversioon, niin me saadaan 30 liidiä. Se konversioprosentti on silloin, silloin 7, seitsemän. Tehdään kaksi asiakasta siitä. Kun me, konversioprosentti on siis pikkaselta seitsemän, kun me tehdään kaksi asiakasta kolmesta kymmenestä. Jos asiakkuuden arvo on 25 000, niin me tehdään 50 000 myynti. Eikö niin? 50 000 tulee myyntiä tuolla matematiikalla kun me nostetaan markkinoinnin konversiota kakkoseen sieltä ykkösestä, niin, ja kaikki muut luvut pysyy samana, niin me tehdäänkin kaksi asiakasta tai neljä asiakasta kahden asiakkaan sijaan. Asiakkuuden arvo pysyy samana, meidän myynti on kasvanut sen konversion kasvun verran, eli 100 prosenttia. Eli se on hirveän tärkeä pointti, kuinka paljon me saadaan sitä trafiikkia hyödynnettyä siellä verkkosivuilla. Eli nyt ei puhuta niin kuin ihan vähäpätöisestä asiasta kun myynnin kyky parannetaan myydä, otetaan siihen vaikka myyntivalmentaja tai vähän pohditaan sitä, että miten me voitaisiin tehdä parempia, asettaa vähän uusia mittareita ja uusia juttuja. Nostetaankin se konversio sieltä pikkasen alle 7-10. Taas jälleen kerran ei puhuta mitään, mistään hirveästä kasvusta. Me ollaan saatu se konversioprosentti. Meidän myynti on he, kasvanut siihen lähtötilanteeseen 300 prosenttia. Näitä numeroita pitäisi laskea nyt yhdessä auki sitten sen johdon kanssa ja vähän pohtia, pohtia tota, Ää, näitä, näitä kuvioita, koska nämä on kiinnostavia. Se, että me saadaan niin näytettyä, että pienillä toimilla meidän myynti kasvaa 300 prosenttia, niin se on kiinnostavaa. Muistakaa se yrityksen tehtävä on luoda asiakkuuksia, toimitusjohtaja vastaa siitä hommasta, että yritys pyörii, se markkinoinnin tehtävä on tuottaa myynnille liidejä ja se myynnin tehtävä on kotiuttaa ne kaupat, eikö näin? Ja sitten taas me mitataan sitä samaa asiaa. Paljon meillä on visittejä, paljon meillä on kontakteja, paljon meillä on asiakkaita. Meillä on